huomenta kaikille. Tänään onkin vähän sateisempi päivä, mutta töihin startataan kaikista huolimatta. Mites muut? Onko tullut semmoisia ajatuksia, että olisi ihanaa vähentää työntekoa, mutta silti saada turvattua talous? Nythän olisi ihan hirveän hyvä mahdollisuus päästä tutustumaan, mitä se voisi olla tämmöisen niin kuin digibisneksen avulla. Eli 12.6. alkaa sellainen ilmainen webinaari. Siis sen järjestää taas MentorMindin perustajat, eli Victoria ja Sami. Se on ihan suomalaiset miehet, suomalainen alusta, mutta he ovat nyt siirtyneet Suomen markkinoille, aiemmin tehneet ulkomailla. Eli luotettavaa hommaa sinänsä, ettei ole mikään skämmi. Ja nyt he järjestää tällaisia ilmaisia webinaareja, että ihmisillä on mahdollisuus päästä näkemään, että millaista se digibisnes oikein voisi olla. Siinähän on monta eri mahdollisuutta. Et jos nyt hiukankin kiinnostaa ja olisi tarkoituksena tai olisi haaveena tai että saada lisätuloja tai päästä vähentää työtä, eli saa enemmän vapaa-aikaa, niin tulkaa ihmeessä mukaan. Mä oon itse lähtenyt maaliskuussa siihen ja ei ole kyllä kadottanut, että tullut niinku semmoista uutta näkökulmaa tähän, että jotain muutakin voi tehdä kuin just tätä herätä 6 ja lähtee aina aamulla töihin ja sitä rataa. Mutta tietenkin on kiitollinen siitäkin, että on töitä, ei se sitä tarkoita. Mutta sitten ehkä voisi jakaa suuremmalle määrälle sitä työtä, jos pystyisi tekemään vähemmän ja joku toinen saisi siitä pikkusiivun mahdollisesti. Mut hei, mä laitan tohon alle ton linkin, tai on myös siellä mun profiilissa, niin tulkaa ihmeessä mukaan. Siellä on myös arvontaa, yllätystä. No niin, moikka ja mukavaa päivää kaikille!